ujanna kuşqa çalğanna gerek ujarınga dögümney bolur uruğa eşkesin belley gerek çuktarınga dögümney bolur. Ollaan nyt just tän meidän kuskin kanssa jossain marketissa ostamassa vähän lihaa, että saadaan tehty sitten ruokaa siellä Jurttakylässä. Täällä marketissa on kaikki sähköt mennyt, joten täällä on tiskeillä ja kynttilät nyt käytössä. En nyt ihan varma miten tässä tää kylmäkettu toteutuu, mutta kai tää ihan ok on. Tosiaan ollaan nyt just matkalla tällä Toyota Lantikalla tonne Korki-Tereliin kansallispuistoon. Mennään sinne yhteen Jurttakylään. Siellä ollaan ainakin yksi yö. Enempää ei voidakaan olla, koska sit lähtee taas toi juna Pekingiin. Mutta katsotaan, siellä voi olla kaiken näköistä hienoa koettavaa ja vissi ainakin hevosilla päästä ajamaan lounaillekin sitten huomenna. Ostaa sit tos tällainen tie. No niin, illallinen syöty täällä Jurttakylässä ja olen valmistautumassa saunaa. Kyllä, viereinen Jurtta on sauna. Miksikä se ei olisi? Pistettiin vähän kaminaa höökää, että on mukavan lämpöinen tunnelma sitten täällä, kun tulee kylmästä, koska vesi on pelkästään kylmä, mutta siihen me ollaan kokeneena mökki-ihmisinä totuttu, että kylmällä vedellä pestää. Mutta olisi semmoinen vähän niin kolea tunnelma täällä Jurtassa, koska tämähän nyt tietysti on ollut ihan luonnon tilassa, niin kuin Akselikin tuossa. Mutta mennään katsomaan, minkälaiset saunatiluukset täällä on ja käydäänpäs sitten löylyjen kimppuun. En tiedä, saako heittää täällä löylyä, mutta kohta se selviää. No niin, pääsimme ulos omasta Jurtastamme. Ja täällä kaljat odottaakin portaalle jo valmiina. Ei ole vielä keksitty lempinimeä tälle meidän nyt kuskille, mutta lepposa kaveri tuntuu olevan ja palvelu pelaa. Mennään tänne saunajurttaan nyt. Ja suihku on tuossa valmiina vieressä odottamassa. Otetaan se jo golden copy. Jätäs pyyhkeet. Vai saako se sinne? Ui, nyt meni kalja, kuuloviin pääsi. Niin, pyyhkeet laittaa. Pistääkö tohon vaan? Pyskö Jurtan katolla, onko se?
Se on märkä sekin. Se on märkä. Onko siinä sisäpuolella mitään nauloja? Vai olisiko tuossa? Vasara ja nauloja. Ja täällä on suihku. Kato, täällähän on. Morjens, mikä seti. Ja siis en tarkoita nyt searching extraterrestrial intelligencea, vaan siis sets englanniksi. Tämähän on tämmöset vempaimit. Ja näköjään sais kyllä lämmintäkin, mutta nyt semmoista ei ole tarjolla. Että tuolta vaan venttiiliä auki ja menoksi. Siinä on hevostalli tuossa edessä. Minkä katolla moottori saa. Se on vähän yritetty naamioida näköjään toikin. Hopla. Täällä ollaan parin tunnin matkan päässä Ulaanbaatorista. Ja tultiin tämmöiseen jurttakylään. Tarkoitus täällä yöpyä ensi yö. Ja sitten huomattiinkin, että tässä jurttakylässä yksi näistä jurtista onkin sauna. Ja se on testissä nyt. Joo, kyllä oikein hyvät löylyt täällä tulee. Ei mitään valittamista. Täytyy kyllä sanoa, että ehdottomasti paras jurttasauna, missä on ikinä ollut. Täällä keskellä ei mitään, on vähän heikonlaisesti mitään tekemistä, mikä on kyllä ihan hyvä juttu. Saa kerrankin vaan olla ja rentoutua. Mut nyt mä kuitenkin tässä, ennen kuin lähdetään sitten pikku hevosajelulle, ihan ajankulukseni päätin kiivetä tällaista pikku mäkeä ylös. Tää on tosiaan todella kiva tämmönen jurttakylä. Täällä tää perhe asustelee ihan niinku normaalia elämää meistä piittaamatta. Ja se on tosi hyvä juttu, että täällä jopa noi lapsetkin osaa aika hyvin englantia. Että ollaan niittenkin kanssa hyvä juteltu. Ja tuossa keskellä yötä, kun pyydettiin lisää polttopuita, että saadaan toi meidän jurtta kuivaksi, niin ei siinäkään ollut mitään ongelmaa. Ne lapset ymmärsivät, että me halutaan lisää puita. Ja sitten siinä niin pistettiin tuli pesää ja siinä saatiin jurtta kuivaksi. Ja ai että, tuli kyllä nukuttu oikein hyvin viime yö. Se huomasi heti kun meni siihen sänkyyn. On niinku tämmönen todella raikas ilma täällä luonnossa. Pehmeä mukava sänky. Ja kyllä sitä nukkui todella hyvin. Nyt on tietenkin vähän hengästynyt, kun tässä tätä mäkeä nyt on kuitenkin jo jonkun matkaa kivunnut. Jutellaan kohta lisää myöhemmin. Ihanen huipulle asti mennyt. Tossa on vielä inasen verran huipulle matkaa. Mutta ajattelin tiedä tähän, että saan edes hetken istuttua ennen kuin tarvii mennä takas alas. Kun meidän sitten toi hevoskaravaani lähtee puolelta, että tässä on semmonen vartti aikaa päästä alas. Ja tässä on kuitenkin ton verran matkaa vielä. Mut joo, mikäs täällä? Täällä on oikein hienot maisemat. Kyllä täällä niinku sielu nauttii. Ai että, kiva olla tälleen oikeasti kunnolla luonnon keskellä. Tässä on kuitenkin aika monta isoa kaupunkia kierretty. Ja tässä oli Moskova, sitten oli Jekaterinburg. No Irkutsk oli vähän pienempi kaupunki, semmonen vähän Helsinkiä pienempi. Mutta Ulaanbaatar on kans todella iso kaupunki, niin on todella kiva päästä tänne luonnon ääreen. Täällä ollaan vaan oikeastaan me kaksi. Sitten on yksi kolmas
travelleri USAsta tuli tänne 88 päiväksi opettelee ratsastaa. Ja sitten on tää meidän hostiperhe ja sitten nämä kaikki niiden eläimet. Ja täällä on kyllä luonnon oma rauha. Siitä ei kai tästä muuta kuin jalat taskuun ja kieriä alas. Terveisiä äidille ja iskälle. Joo. Poruhunit sovinter. Päässä ja päällä. Sitten menoksi. Hyvä, on kypärä koko 5-6 ja pää 60. Niin. Kato, siinä on. Aksel löysi kaveri. Tai kaveri varmaan löysi mukaan. Mä en anna sulle huomioon tarpeeksi. Also, there's like another thing, which is like when you ride a horse, try keep your horse always next to me. Try like not far away from me or not far away from me. Try always next to me, and I can see you easily. I can teach you more. Okay. Yeah. So try keep your horse always try next to me. Also, it's better to I can see you guys, you know. Yeah. Yes. Yeah. Perfect. You hold there. 1, 2, 3. Perfect. Okay. You go back like this. Okay. Left, hold there. 1, 2, 3, go. Perfect. Sul eka kerran ratsastamassa vai? Joo, eka kerta. Pysytään tiellä ensin. Mm. Yeah. So when you kick, crash down, right? Your knee is stretching, you know, like mom stretching, and then crash still down, kick. Yeah. Back. Chu! Ah, Chu! yes. More pressure. Chu! Chu. Go this way. Chu. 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 Chu! Yeah. Chu! Chu! Yeah. Chu! Remember your ankle down? Yes. Yeah, little bit like that. Vieläkon villihevosia. Altının arını kebdehdo Alta sahınına kadeben Alta sahın o tahtının Ammarın tintardantı Şunine sarını geremte You guys drink yesterday one small vodka or something? Yeah. It's a Finnish brandy. How's saunas, right? That's nice. It was really nice. You guys have some shower or something? What? You guys take some shower? Yes, we do. Yeah, yesterday. You manage it? Yeah. No, it's not different from Finnish cottage. Similar. Yeah. Cold water there too. Yeah. Oh, Rubik's Cube. I never did this before. I wanna try it. Can you do it? I Yeah. have solved it once only. Yeah. And I too. Like after watching a YouTube video, how to solve it. What's that song you are making with your throat or? Throat sound. Mm. Can you do more?
Yeah. You get it, right? Yeah. Somewhat. We have two options. Mm. One is going down to the valley, and one is going up the hills. Why not up the hills? Up the hill? Yeah, up the hills. Oh, that side, yeah. There's 1, 2, 3, go! 2, 2, 2. Yeah. No offense. No, I don't have. Not actually. Not right now. Okay. That's why we are here. Yrität tätäkin sit selittää kotoa Suomessa. Onneksi on video. Jep. Todistusaineisto. Onko sulla vähän kuuma? Taitaa olla. Tultiin uimaan hevosella ja maastoautolla. Tästä vaan näin ja näin. Kyllähän tää tästä menee. Helppo, helppo. Katsotaan tästä näin vaan. Hup! Tää on oikein hyvä. Siis, ai että, tää on mukava viileä. Ei kuitenkaan yhtään niin kylmää kuin Baikal esimerkiksi. No niin, nyt tultiin tänne uimaan sitten johonkin vuoristopuroon. Niin viileitä kuin Baikalissa, niin virta on aika hyvä. Tässä on ihan tosissaan kyllä uida vastaan, jos haluaa. Virkistävää. Semmonen setti taas. Onneksi meillä on videotodistat, koska ihan varmaan kukaan ei uskoisi meitä muuten. Ollut sen verran random koko setti. Ai kato moro! Kuis lillu!